Tervehdys ja tervetuloa Voima ja Vire podcastin pariin. Mun nimi on Aki Laitinen ja ihan ensimmäiseksi täytyy todeta, että Voima ja Vireellä on tapahtunut paljon muutoksia viime kuukausina, sen takia myös podcastissa on ollut hiljasta. Voima ja Vire yrityksenä ei enää tee valmennustoimintaa, vaan keskittyy ihan täysin koulutustoimintaan, eli koulutetaan liikunta- ja kuntoutusalan ammattilaisia ja tästä lisää piakkoin, kun julkaistaan meidän verkkokurssialusta. Mutta podcast pidetään porskuttamassa ja tarkoitus on tuottaa jatkossakin sisältöä terveyden ja hyvinvoinnin aihepiireistä ja mua valmentajana henkilökohtaisesti kiinnostaa edelleen samat asiat. Oikeastaan entistä enemmän, koska nyt pääsee todenteolla valmentamaan ja myös tutkimaan valmennuksen vaikuttavuutta tulevaisuudessa ja kyllä tämä PT-toiminnan kehittäminen on semmoinen oma itselle tärkeä asia, jota haluan jatkossa olla mukana viemässä eteenpäin. Mutta mennään asiaan. Tänään puhutaan kehonkoostumustavoitteista vuonna 2025, eli peilataan vähän mitä muutoksia kulttuurissa on tapahtunut ja toisaalta mitä muutoksia fysiologiassa ei ole tapahtunut. Saattaa olla vähän johdattelevaa puhetta, mutta lähdetään liikkeelle siitä, että mitä nyt ylipäätänsä on niin vallitsevat trendit vuonna 2025, mitä tulee kehonkoostumustavoitteisiin. Nämä ei ole mitään universaaleja totuuksia, vaan enemmänkin omasta somekuplasta ja sitten valmennustyöstä kumpuavia. Ehkä nykyisellään voisi sanoa, että myöskään kun asiakas tulee ja silloin tavoitteet kehonkoostumuksen osalta, niin ne harvoin on pelkästään liittyen kehonkoostumukseen, vaan entistä enemmän siellä on mukana yhteys, mikä nähdään psyykkiseen ja fyysiseen hyvinvointiin, ja se on itse asiassa keskeinen kulma siellä takana, ja se on tosi hyvä juttu, koska se tietenkin myös lisää sitä motivaatiota ja kiinnostusta siihen tavoitteen saavuttamiseen, kun siinä on useita eri kulmia, versus se, että se on vaan semmoinen ehkä jollain tavalla jopa hieman ulkoa annettu tavoite. Toimintakyky, arjen jaksaminen, terveys- ja psyykkinen suorituskyky, niin ne on ihan tärkeitä ja keskeisiä mittareita siinä matkalla, kun mietitään, että se näkökulma saadaan laajennettua sen pelkän kehonkoostumustavoitteen ympärille. Semmoinen hinnalla millä hyvänsä ajattelu, niin se ei oikein enää ole tätä päivää ja sen myös asiakkaat tunnistaa. Eli myös puheissa niin entistä enemmän mennään nimenomaan se palautuminen ja kuormituksen hallinta etunenässä. Eli kukaan ei ole valmis uhraamaan kaikkea sille, että saavuttaa sen kehonkoostumustavoitteensa. On tietysti eri asia sitten, kun puhutaan urheilusta tai fitnesslajeista. Ne ei ole tämän päivän aiheena, mutta sellaisissa niin täytyy aina sitten eri tavalla suhtautua, ja silloin myös se arvomaailma on hieman toisenlainen kuin niin sanotusti tavallisessa arjessa. Mä toivon ainakin itse, että nykyään entistä enemmän niin semmoinen positiivinen suhtautuminen siihen omaan kehoon, riippumatta siitä, että mikä se nykytila on, niin on myös jollain tavalla ehkä semmoinen vallitseva, ainakin ihanne. Ei se ehkä aina tietenkään niin jokaisen kohdalla toteudu, ja edelleen on varmasti paljon sellaista itseään syyllistävää puhetta ja sellaista huonommuuden kokemusta. Myös ihan niin kuin kehonkoostumuksen osalta, kun ihminen arvottaa itseään liikaa sitten tällaisten ulkoisten asioiden kautta. Mutta oma kokemus taas valmennuksessa on se, että tämmöinen positiivinen puhuminen itsestä ja oma kehon arvostaminen niin on jollain tavalla lisääntynyt, mikä on tosi hyvä juttu. Ja siihen on niin kuin jotenkin yhteisesti annettu kaikille lupa, jos näin voi sanoa. Ainahan se olisi olla itsestään selvää, että omaa itseä, omaa kehoa ihan just sellaisena kuin se on, niin saa ja pitää arvostaa. Mutta tämmöinen niin kuin positiivinen kokemus omasta kehosta, myös se niin kuin prosessin johtamisen näkökulmasta on tosi tärkeä, että silloin se pelkkä tavoite siellä hamassa tulevaisuudessa ei määrittele sitä olotilaa, vaan että voidaan olla ihan tyytyväisiä tähän hetkeen ja siitä huolimatta myös tavoitella niitä asioita, jotka on niin kuin itselle määritelty tärkeäksi. No yksi ihan vallitseva trendi on tietenkin se, että meillä on enemmän sovelluksia ja käytettävissä olevaa dataa kuin koskaan aikaisemmin.
Ja tietyissä asioissa se on täysin tervetullutta, niin kuin justiin tällaisessa kuormituksen hallinnassa ja tietysti treenien ohjelmoinnissa ja seuraamisessa, monessa muussakin asiassa ja myös niin kuin ravitsemukseen liittyen sitten ruokailujen kirjaamisessa ja seurannassa ja ravinto-ohjelmien teossa ja niin poispäin. Mutta se, mikä monesti unohtuu, on se, että joka tapauksessa olisi käytettävissä mitä työkaluja tahansa, niin aina täytyy valita se siihen tilanteeseen sopiva työkalupakki ja sitten luottaa siihen ja sen antamaan dataan, eikä sitten taas niin kuin tuuliviirinä vaihella systeemistä toiseen, koska silloin aika harvoin saa tuloksia, usein vähäiselläkin datalla ja sellaisella säännöllisellä seurannalla plus sitten niin kuin oikein valituilla mittareilla niin saadaan hyviä tuloksia, mutta sitten jos se numerinen data enemmän kiinnostaa, niin siihen on tänä päivänä mahdollisuus, ja se tietysti palvelee valmentajaa myös suuresti. Valmentajat, ainakin minä itse, niin on aina kiinnostunut datasta. Yhtenä trendinä näkisin myös sen, että entistä vanhemmat ihmiset on kiinnostuneita kehon koostumuksestaan, tai ainakin sanotaan, että se näkyy valmennuksessa, että ennen se ei ollut ehkä ihan arkipäivää, että esimerkiksi senioriässä hakeudutaan valmennukseen kehon koostumuksen muutosten takia, mutta tänä päivänä kiinnostus omaan terveyteen, hyvinvointiin ja totta kai myös ulkonäköön, niin se kokonaisuus on niin kuin kasvanut kaikissa ikäluokissa sillä tavalla, että entistä ehkä avoimemmin myös haetaan sitten valmennuksen kautta apuja niihin tilanteisiin ja toivottavasti sitä kautta myös vältytään sellaisilta ylilyönneiltä, jota monesti sitten niihin omiin kokeiluihin on liittynyt. Toki tietoa on muutenkin saatavilla ja muutoksia on mahdollisuus tehdä aina myös itsekseen, mutta valmennuksen semmoinen niin kuin sparraushyöty on kyllä niin iso, että etenkin jos on aikaisemmin kokeilu eikä ole onnistunut, niin silloin kannattaa ammattilaista hyödyntää. Tärkeä trendi on myös se, että ihmisillä entistä enemmän on rohkeutta tehdä oman näköisiä valintoja ja pitää kiinni siitä just itselle sopivasta polusta. Vaikka me ollaan lauma-eläimiä ja sitä niin kuin sosiaalista puolta ei voida koskaan poistaa, eikä tietenkään halutakaan poistaa ajattelusta, niin 2025 eletään sellaista aikaa, että meillä on mahdollisuus tehdä täysin oman näköisiä valintoja silloin, kun se myös samalla kunnioittaa kaikkia muita ihmisiä. No mitä tämmöiset kehon koostumuksen muutokset sitten on käytännössä? Ihan yksinkertaistaen meillä on 2 päälinjaa, jota silloin pohditaan, eli rasvamassan vähentäminen ja lihasmassan kasvattaminen. Ne on ne 2 sellaista päälinjaa, jotka tapahtuu samaan aikaan tai sitten voi olla, että tapahtuu eri aikaan. Jossain tilanteissa terveyden kannalta on järkevää myös pyrkiä lisäämään rasvamassaa. Eli jos on hyvin vähän painava seniori-ikäinen esimerkiksi, niin silloin on ihan keskeistä se, että totta kai pyritään ja mielellään niin kuin tarjotaan sitä harjoittelua lihasmassan kehittämiseksi, koska se on sitten taas elinehto, mutta samalla ei lainkaan haittaa se, että tulee myös rasvamassaa. Ja rasvamassa myös sitten taas seniori-iässä ei ole lainkaan niin vaarallista kuin nuorempana, ihan siitä johtuen, että tavallaan ne muutokset, mitä sitten sen runsaan rasvamassan myötä tapahtuu, niin ei ikään kuin ehdi enää tapahtumaan sitten siinä vaiheessa. Ja sitten toisaalta on terveyden kannalta hyvä olla myös sitä reserviä sitten tulevaisuutta varten, jos jotain tapahtuu elämässä. Ja myös se, että se pyrkimys siihen rasvamassan vähentämiseen senioriässä niin voi olla aika iso vaatimus. Et silloin on parempi keskittyä toimintakyvyn kehittämiseen, lihasmassan kasvattamiseen. Tietysti ei ole haittaa, etenkin jos on merkittävästi ylipainoa, että siinä jonkin verran sitten tulee alaspäin, mikä voi näkyä terveysmarkkereissa myös. Nykyään valmennuksessa paino tai massojen määrä ylipäätänsä, niin siinä nousee aina ensisijaiseksi puheenaiheeksi. Ei välttämättä kovinkaan nopeasti. Totta kai valmentajan pitää se ottaa esiin tavoitteiden kautta, koska
valmennuksessa täytyy aina saada paras hyöty siihen omaan tavoitteeseen nähden, eli se ei saa koskaan olla semmoinen asia, mikä sivuutetaan, vaan siitä pitää avoimesti puhua, mutta monella se ei ole semmoinen asia, mihin halutaan keskittyä valmennuksen alkuvaiheessa. Mutta sitten taas toisaalta prosessi ja sen valmennuksen edetessä, niin monesti se tulee esiin sieltä, ehkä positiivisesti sen kautta, kun ruvetaan huomaamaan ne omat kyvyt ja se, miten pystyy vaikuttaa kroppaan sillä harjoittelulla, niin se ehkä lisää kiinnostusta siihen. Tai sitten toinen on se, että huomataan se, että se on keskeinen tekijä terveydessä, eli tavallaan sitä ei voida enää sivuuttaa, vaan siihen pitää sitten kiinnittää huomiota. Ja totta kai niin kuin yleisimmissä tilanteissa puhutaan nimenomaan siitä, että tavoite on vähentää rasvamassaa. Sitten on myös jotain sellaisia tilanteita, että massaa on niin kuin tosi vaikea saada, tai sitä on ollut kautta aikaan yksilöille vaikea saada, ja pyritään sitten taas sellaiseen tavoitteeseen vastaamaan. Mutta ihan aina, kun se muutostoive tulee esiin, niin ei ehkä ymmärretä sitä, että mikä se työmäärä on, mitä se vaatii, että tavoitteeseen päästään. Puhutaan vaikka, että on rasvamassan vähentämisen osalta 10 kilojen tavoite tai lihasmassan kasvattamisen tavoitteena on saavuttaa niin kuin useita kiloja lisää lihasmassaa. Ja jos tällaisia muutostoiveita nousee, mitä enemmän ne nousee sitten taas niin kuin sellaisen ulkoisen motivaation tai esimerkiksi niin kuin somesta nähtyjen asioiden vuoksi, niin sitä vähemmän niitä on usein ajateltu, mikä sitten johtaa siihen, että ei välttämättä hahmoteta ihan sitä työmäärää, mitä se vaatii, ja myöskään sitä aikajanaa. Eli siinä aina sitten täytyy olla realisti, että minkälaisissa ajoissa, minkälaisiin muutoksiin pystytään. Jonkin verran voi olla seurausta myös tällaisesta tästä kulttuurista, missä sitten taas niin kuin aivan oikein hienotunteisesti puhutaan painosta ja kehorauhasta ja niin poispäin, sitten ehkä niin kuin joustavasta syömisestä, intuitiivisesta syömisestä, niin aina välttämättä ihmiset ei ole perehtynyt niihin asioihin, että mitä milläkin tarkoitetaan, ja sitten saattaa olla, että nousee semmoinen ajatus, että jotkut asiat on niin kuin tosi helppojakin, kun vaan tehdään muutamia muutoksia, mutta etenkin mitä tulee rasvamassan vähentämiseen, niin asiahan ei tietenkään sillä tavalla ole, eikä se ole yhtään sen helpompaa kuin ennenkään, vaikka meillä olisi uudenlaisia työkaluja käytössä. Eli tietysti aina ensisijaista on se sitoutuminen siihen prosessiin ja riittävät resurssit kaikin puolin, sekä ajankäytön että elämäntilanteen, että sitten myös motivaation ja jaksamisen kannalta. Ja niin kuin sanoin, niin se on erinomaista, että valmennuksessa hienotunteisuus on lisääntynyt, ja toivottavasti ei enää jatkossa kuulekaan sellaisia tarinoita, jossa ne tavoitteet asetellaan sitten valmentajan toimesta. Että kyllä se niin pitää mennä, että asiakas asettaa tavoitteet ja sitten valmentaja toimii asiantuntijana ja sparrauskaverina siinä, että miten niihin päästään. Se ei taaskaan poista sitä, että faktat pitää ottaa faktoina, ja valmentajan tehtävä nimenomaan on selvittää se, että miten ihmisen fysiologia toimii, mitkä asiat on mahdollista ja missäkin ajassa, ja mitä parhaita valmennuskokemuksia on olemassa tiettyjen tavoitteiden saavuttamiseen, ja sitten viedä ne ehdotuksena asiakkaalle, tällä tavalla kannattaa edetä. Ja jos asiakas ei ole valmis toimimaan sillä tavalla, kuin mikä on valmentajan mielestä paras näkemys siinä, ja puhun nyt koulutusta valmentajasta, jolla on niin kuin näyttöön perustuvaa ymmärrystä siitä, niin silloin ei kannata lähteä siihen yhteistyöhön, koska se ei tuota hedelmää, tai se voi olla sitten jopa vaarallista asiakkaalle, että jokainenhan saa tehdä omalle kropalleen mitä haluaa, mutta ei valmennuksessa. Sitten yksi asia, mikä on niin kuin tosi tärkeä ymmärtää, kun puhutaan kehonkoostumuksen muutoksista, tai kun ollaan tämän aiheen äärellä, niin helposti se kapenee se katse siinä. Mutta se pitää havaita, että useimpia tavoitteita, mitä ihmisillä on valmennukseen tullessa, niin niitä voidaan edistää ihan muilla tavoin kuin sitten taas esimerkiksi siihen painoon tai lihasmassan määrään satsaamalla. Eli voidaan kehittää voimaa, voidaan kehittää hapenottokykyä, voidaan etsiä mukavia harrastuksia, jossa on myös sosiaalisen vuorovaikutuksen aspekti. Voidaan kiinnittää huomiota ravitsemuksen laatuun enemmän kuin esimerkiksi kilokaloreihin.
Eli meillä on paljon sellaisia asioita, jota voidaan valmennuksessa viedä eteenpäin ilman, että katse kapenee siihen painoon tai lihasmassan määrään. Mutta jälleen kerran niitä ei pidä ehdoin tahdon myöskään eristää sitä keskustelusta, vaan pitää avoimesti keskustella siitä, että mitkä asiat vie niitä omia tavoitteita parhaiten sitten eteenpäin. No tänä päivänä me eletään paljon tuolla sosiaalisessa mediassa ja jokaiselle rakentuu siellä oma kupla ja mä oon huomannut, että myös tällaisia kuplia niin kuin rakennetaan tosi tietoisesti, eli tuodaan sinne vaan sitä viestiä, mitä itse halutaan kuulla. Ja se on varmasti niin kuin monessakin asiassa ihan ok, mutta silloin kun puhutaan sellaisista lainalaisuuksista, niin kuin vaikka ihmisen fysiologia, niin se ei välttämättä oikein toimi, koska sitten voi tulla niin kuin vääriä uskomuksia ja tietysti kun saa sitten vaan tulee semmoinen vahvistusharha siitä, että ne omat uskomukset on oikein, koska saa sitä viestiä vaan sellaisilta ihmisiltä, ketkä sitten ajattelee samalla tavalla tai kellä on samoja vääriä uskomuksia. Ja tällaiset kuplathan poikkeaa sitten paljon toisistaan. Mun mielestä on tosi tärkeää, että me nähdään paljon erilaisia ajatuksia tai kuullaan paljon erilaisia ajatuksia ja mielipiteitä, ja sen kautta voidaan sitten muodostaa se oma tapa toimia. Ja silloinkin, kun on muodostanut sen oman tavan, niin se, että pystyy kehittymään siinä ajattelussa eteenpäin, niin vaatii nimenomaan sitä, että saa paljon erilaisia ärsykkeitä. Ja näitä ärsykkeitä ei tietenkään pakko missään somessa saada, mutta että on hyvä avata mieli sitten sen suhteen, että ehkä kannattaa perehtyä esimerkiksi tieteelliseen tietoon tai sitten kuunnella sellaisia ihmisiä, ketkä työkseen sitä tieteellistä tietoa selvittää ja vie sinne asiakasrajapintaan. On hyvä nähdä erilaiset elämäntilanteet enemmänkin voimavarana kuin ongelmana ja nimenomaan myös arvostaa sitä, että ihmiset on hyvin erilaisissa lähtökohdissa ja se, missä itse on niin kuin tällä hetkellä tai missä pisteessä haluaa olla, niin se ei liity kenenkään muun ihmisen elämäntilanteeseen. Eli siinä mielessä me tarvitaan enemmän sellaista empaattisuutta ja avointa mieltä nähdä sitä, että missä kukin on ja mihin on menossa. Ja me ei myöskään yleensä tiedetä, että mihin suuntaan joku toinen ihminen on menossa tai mitä muutoksia se on tehnyt elämässään tai mitä se kaipaa ja tavoittelee, niin meidän olisi turha mennä sitten kommentoimaan silloin, kun se asia ei meille kuulu. Mä oon huomannut, että kun syy on tarpeeksi iso ja se on kirkastunut ihmiselle, niin ihminen on yhtä lailla kuin ennenkin niin valmis ponnistelemaan sen tavoitteen eteen. Mutta se on ihan positiivistakin, että semmoinen niin kuin turha ponnistelu, vaan sen takia, että on tapana tehdä jotain tai että on aina tehty jotain, niin se on jäänyt vähemmälle. Ja että se myös liittyisi nimenomaan tähän ihmisten ulkoiseen olemukseen ja peilikuvaan, niin sellainen ajattelu, että sillä ei ole mitään merkitystä, mitä joku toinen ajattelee itsestä, vaan sillä on merkitystä, mitä itse ajattelee. Sitten jos ne ajatukset on kauhean negatiivisia, niin on hyvä työstää ensin niitä ajatuksia, ennen kuin lähtee sitten taas ruokkimaan sitä omaa ajattelua tällaisilla ulkoisilla toimenpiteillä, niin kuin vaikka sillä, että pyrkii sitten laihduttamaan. Vaikka me tiedetään, että terveyttä säätelee tietyt fysiologiset lainalaisuudet, niin on ihan kohtuutonta odottaa, että ensinnäkin kaikki tietäisi nämä kaikki lainalaisuudet, tai että kaikki pystyisi noudattamaan niitä kaiken aikaa. Et sellaista tilannetta me ei koskaan saada aikaiseksi, mutta sitten samaan aikaan meidän pitää hyväksyä kuitenkin ne faktat siellä taustalla. Eli me ei millään kaunopuheella voida kieltää, tai me ei niin kuin saada niitä asioita kääntymään sillä, että me vaan käytetään kaunista kieltä, vaan ne faktat on siellä taustalla, mutta ne pitää aina esittää tietenkin realismin valossa ja kannustuksella. Ja sitten pitää olla myös vaihtoehto, tai pitää olla niin kuin valinnanvapaus ihmisellä. Meidän niin kuin, tiedeuskovaisten valmentajien tehtävä on joka tapauksessa tuoda ne faktat aina pinnalle. Se on ehdottoman tärkeää, koska jos me ruvetaan tässä maailmassa tuomaan esille vain niitä kaikkein mukavimpia asioita, niin siitä ei kauhean hyvä seuraa yksilöllekään sitten tulevaisuudessa. Nyt kun puhutaan joustavasta syömisestä, intuitiivisesta syömisestä, mitä näitä onkaan tällaisia malleja, jolla moni
menestyy siinä omassa elämässään, pystyy esimerkiksi säätelemään hyvinvointiaan sillä tavalla, niin meillä unohtuu monesti se, että siellä taustalla on aina joku struktuuri. Eli joustava syöminen ei koskaan tarkoita sitä, että voi syödä ihan mitä tahansa, ihan milloin tahansa ja samaan aikaan sitten päästä terveyden kannalta edulliseen kehon koostumukseen tai edes niin kuin voida kauhean hyvin, koska sitä hyvinvointia aina kuitenkin, sen taustalla on aina ne tietyt struktuurit, jotka ihmiselle on hyväksi. Ja ne voi olla vaikka just sellaisia, että on se säännöllinen ruokailu ja tiettyjen hyvin valittujen ruoka-aineiden säännöllinen päivittäinen käyttäminen ja joko tietoisesti tai vähemmän tietoisesti sopivasti valittu makroravinnejakauma ja riittävästi suojaravintoaineita kasvisten käytön runsaudella ja niin poispäin. Ja nämä ei ole niin sellaisia, mitkä ihan automaattisesti tulee sinne arkeen, vaan niitä pitää ajatella. Ja sitten jos ne tulee tällaisen joustavan käytösmallin kautta, niin sehän on ihan ok. Mutta että ei pidä uskoa, että ihan vaan sillä, että syö silloin, kun on nälkä, niin pelkästään sillä esimerkiksi pääsisi kauhean pitkälle. Jos tavoitteena on siis nimenomaan kehon koostumuksen muuttaminen. Sitten semmoinen hyvä ohje on myös se, että kun asettaa itselleen sen tavoitteen ja on selvittänyt sen, että minkälaisen työmäärän se vaatii ja on valmis tekemään sen työmäärän, niin silloin on aika hyvä sulkea korvat kaikelta ulkopuoliselta ohjeistukselta ja arvostelulta ja luottaa siihen prosessiin, jonka on valinnut. Ja toki mielellään niin, että on kuunnellut osaavia tyyppejä, asiantuntijoita siinä prosessia rakennettaessa, mutta liikaa ei pidä antaa vaikuttaa sen, että mitä sitten ulkopuolelta huudellaan siinä kohtaa. Ja vielä ihan sellaisia käytännön vinkkejä kehon koostumustavoitteisiin. Omasta valmennuskokemuksesta sanoisin, että suurin este onnistumiselle on elämäntilanne. Eli ihmiset onnistuu yleensä parhaiten silloin, kun se elämäntilanne on sopiva. Ja sen takia se, että joku saman asian toistaminen, niin se voi toimia tietyissä tilanteissa ihan hyvin ja sitten taas toisessa tilanteessa ei lainkaan. Toinen vaihtoehto on tietenkin se, että kun tiedetään, mitä se muutos vaatii, niin silloin sitä elämäntilanteesta voidaan tehdä siihen sopiva, mutta se on aina vähän työlämpi prosessi. Mutta jos se esimerkiksi terveyden kannalta on ehdottomasti toteutettava just tässä hetkessä se muutos, niin silloin kannattaa lähteä siitä, että sen muutoksen ehdoilla mennään, eikä niin, että pyritään se muutos jollain tavalla sullomaan sinne nykyiseen elämäntilanteeseen. Valitettavasti silloin joutuu tekemään usein myös kovia valintoja sen eteen, että mihinkä käyttää aikansa ja mihinkä ei. Valmentaja voi tarjoa hyvänkin sapluunan sille, että miten kannattaa toimia siinä ihan niin kuin käytännön asioissa, että just vaikka tekee ravinto-ohjelman ja antaa lisää tietoa siitä terveellisestä syömisestä, mutta sitten aina sen rinnalla pitää tehdä myös töitä niiden omien uskomusten ja käytännön toimintamallien eteen. Eli nämä on sellaisia asioita, että tavallaan oikeastaan mä sanoisin näin, että mun mielestä on ihan ok silloin, kun tavoitteena on rasvamassa vähentäminen, niin puhua laihdutuskuurista. Vaikka näin sanotaan usein, että tälleen ei saisi enää sanoa, mutta se on sinällään hyvä idea, koska se nimenomaan kertoo siitä, että se prosessi silloin, kun pyritään rasvamassa vähentämiseen, niin on aivan erinäköinen kuin se, kun pyritään ylläpitämään sitä saavutettua olotilaa. Ja tämä usein unohtuu siinä, että keskitytään kyllä siihen rasvamassa vähentämiseen, mutta sitten ei keskitytä lainkaan siihen, että mitä sen jälkeen tapahtuu, jotta ne tulokset saadaan ylläpidettyä, koska se ei ole varsinaisesti onnistuminen, että saadaan merkittävä kehon koostumuksen muutos, joka sitten taas johtaa toiseen merkittävään kehon koostumuksen muuttumiseen, eli siihen palaamisen alkutilanteeseen tai jopa sitä heikompaan tilaan. Joten tällaisia uskomuksia ja käytännön toimintamalleja, niin kannattaa alusta lähteä rakentamaan nimenomaan sillä ajatuksella, että miten sitten sen jälkeen, kun tähän tavoitteeseen on päästy. Ja toisaalta samalla hyväksyä se, että se tavoitteeseen pääseminen vaatii aina suuremman työmäärän kuin sitten taas sen tavoitteen ylläpitäminen. Ja se on ihan semmoinen
myös niin kuin harjoittelusta tuttu perusperiaate. Että jos me halutaan kehittää jotain ominaisuutta, niin sen ominaisuuden kehittäminen vaatii paljon enemmän ja vie paljon kauemmin aikaa kuin sitten se, että paljon meidän pitää satsata siihen sen jälkeen, kun se ominaisuus on jo kehitetty. Eli ylläpitäminen on helpompaa. Mutta sitten jos sille ylläpitämiselle ei anneta lainkaan resursseja, vaan palataan kenties tottumuksiin, jotka on muinaisuudessa johtanut vaikka siihen painon nousuun, niin se on ihan selvää, että silloin se koko prosessi on mennyt hukkaan. Joten mä sanoisin, että valmistaudu siihen, että se muutos vaatii enemmän tavoitteellisuutta, enemmän arjen arkisten haasteiden ratkomista kuin mitä ehkä sosiaalinen media tai iltapäivälehdet tällä hetkellä yrittää tarjota terveyden ja hyvinvoinnin parantamisen vastaukseksi. Joustavuus ja käytännön arkiset toimintamallit ja niiden rakentaminen, niin se on ehdottoman tärkeää, mutta se ei ole välttämättä kaikkien tehokkain menetelmä just silloin, kun se tavoitteeseen systemaattisesti pyritään. Hyvä. Tällaisia ajatuksia tällä kertaa. Puhutaan näistä lisää myöhemmin ja otetaan vieraita myös tähän aiheeseen liittyen. Ja kerro toki rohkeasti, että mitä tavoitteita sulla on vuodelle 2025, jos ne liippaa tähän liittyen, on hauska kuulla ja katsotaan sitten vuoden päästä, missä mennään. Kiitos, hei.